oli mut ensimmäinen kerta, kun asioin tuolla ravintolavaunussa, siis junassa. Siellä tuli tommonen tarjous, että myytiin noita paistotuotteita eurolla. Mä ostin tuota pari korvapuusta ja söinkin itse asiassa yhden tosta jo. Joo, kyllä euro on sillä ihan hyvä hinta tosta, kun tätä on joku 2,20 maksaa peräti normaalisti yksi, niin yksi kappale siis. No mä luulen, että toi olutkin tuolla menisi paljon paremmin kaupassa, kun se 6 euron sijaan maksaisi joku tyyliin 2,80, niin sitä varmaan silti ihan hyvin voitolle jäisi. Tässä vähän vinkkiä VR-hinnoitteluun sitten. Tarpeeksi halvalla myy, niin kauppa kasvaa ihan eri suuruisiin lukemiin.